Moi vaan kaikille. Tänään mä teen laivakakun. Mä sain mun kaverilta kuvan, joka on tässä. Mä tuijotin tuota kuvaa, että apua, enhän mä tommoista kakkoa voi tehdä, sen koristelemiseenhan menee 3 päivää. Mut sit mun kaveri oli vaan silleen, että ei, kun teet vaan jotain sinne päin, kunhan se on laivanmallinen. Ei tarvi mastoja eikä mitään, niin mä olin sit silleen, että okei. Kokeillaan. Ja no tässä nyt on sitten se minun kakku. Ja mä olin vaan silleen, että apua. Että mitä mä kehtaan tämän hänelle antaa, että eihän tää nyt muistuta hirveästi laivaa ollenkaan. Mä olin vaan silleen, sorry. Niin sit tää kaveri oli silleen, että oi vähän kivaa, tosi hieno, että tää on just semmonen hyvä. Ja mä olin silleen, että no niin. Joo. Ja sit mä mietin, että teenks mä tästä nyt ees mitään ohjevideoa, koska en mä nyt hirveän tyytyväinen tohon ollut, mutta multa toivottiin laivakakkua. Ja tässä kuitenkin oli aika paljon työtä ja mä nyt sattuin tämän kuvaamaan, niin tässäpä nyt sitten on ohje tähän laivakakkuun. Ja aloitamme tietenkin kakkupohjasta, vanha tuttu ohje. Vaahdotetaan pehmeä huoneen lämpöinen voi ja sokeri kuohkeaksi vaaleaksi vaahdoksi noin 5 minuutin ajan. Siitä lisätään joukkoon kananmunat ja sekoitetaan hyvin joka lisäyksen jälkeen. Siitä sekoitetaan kaikki kuivat aineet keskenään ja lisätään tänne joukkoina, niin on taikina valmis. Paistetaan tämä taikina 20 kertaa 30 sentin nelikulmaisessa vuossa, joka on vuorattu leivinpaperilla. 175 astetta noin tunti. Sitten annetaan kakkupohjan jäähtyä ja leikataan se 3 osaan terävällä sahalaitaisella veitsellä. Sitten kostutetaan nämä pohjat hyvin. Voi kakkupohja vaatii aika paljon kostutuslientä. Minä käytän yleensä veden ja vaniljasokerin seosta tai sitten käytän maitoa ja vaniljasokeria. Ja mä käytän kostuttamiseen yleensä lusikkaa, mutta sokerikakkupohjan voi kostuttaa sitten ihan semmoisella pullasudilla. Pohjalle mä levitin mansikkahilloa. Mä käytin tämmöistä näppärää pursotettavaa Ekströms-hilloa. Mä sain tätä itse asiassa mun kaverilta. Niin testerin toimi ihan hyvin. Ja sit levitetään tämä hillo tasaisesti tähän. Mut hilloa ei kannata laittaa kovin paljon, koska muuten näistä kerroksista tulee liukkaat. Ja kakku voi mennä vinoon. Eli ohut hillokerros riittää. Lisäksi täytteeksi tuli suklaamousse. Tarkemmat raaka-aineet ja valmistusohjeet löytyy blogin puolelta. Ja mun aiemmilta YouTube-videoilta mä linkitän kaikki tuohon alas kuvauslaatikkoon. Tätä suklaamoussea voi pitää jääkaapissa 5-10 minuuttia ennen kuin se levitetään tämän kakun väliin, jotta tämä vähän kiinteytyy eikä luirua sit tuosta päältä karkuun. Tai sitten tuonne kakkulevyn reunalle voi pursottaa sokerikreemiä ikään kuin aidaksi, jottei tuo täyte karkaa. Tästä voi katsoa tarkemmin mun aiemmalta YouTube-videolta, jossa mä näytän vinkkejä täytekakun täyttämiseen. Sitten nostetaan seuraava kakkulevy tähän päälle, kostutetaan hyvin ja täytetään samalla tavalla. Sitten nostetaan viimeinen kakkupohjan pala tähän päälle, kostutetaan sekin hyvin. Ja sitten peitetään kakku kelmulle ja nostetaan jääkaappiin vähintään 4 tunnin ajaksi, jotta täytteet saa jähmettyä ja kakku saa makuustua. Sitten kun täytteet on jähmettynyt, niin lähdetään leikkaamaan tästä laivan mallista terävällä sahalaitaisella veitsellä. Ainakin yritetään. Minä otin mallia tietenkin siitä minun mallikuvasta, mutta en tehnyt mitään sapluunaa tai mitään ihan vapaalla kädellä. Lähdin leikkaamaan. Kannattaa mieluummin leikata pieniä palasia kuin isoja palasia. Ja muovata tästä pikkuhiljaa sit jollain tavalla laivan näköistä. Mä käytin näitä jämäpaloja tuomaan lisää korkeutta tähän muun muassa. Multa löytyy paljon ohjevideota autokakkujen muovaamiseen. Mä linkittelen niitäkin tuohon alas kuvauslaatikkoon. Viimeisin on palomies Sami kakku. Mä oon käyttänyt siihen vähän samaa tyyliä mitä tähän kakkuun. Sitten kuorotetaan kakku sokerikreemillä. Tämäkin on vanha tuttu ohje. Se löytyy monelta mun videolta. Mä linkitän tarkemmat tiedot tuohon alas kuvauslaatikkoon. Eli ohuelti ensin kuorotetaan kakku kauttaaltaan. Sitten nostetaan kakku jääkaappiin ja kuorotetaan vielä uudelleen. Sitten annetaan kreemin jähmettyä jääkaapissa ihan kivikovaksi. Tämän jälkeen kakku kuorotetaan sokerimassalla. Mä varasin kilon harmaaksi värjättyä kaulintamassaa, jota saa ihan perusruokakaupoista. Mä tykkään tästä kaulintamassasta, mutta tämmöisen kulmikkaan kakun kuorottamiseen tämä on vähän hankala, koska tämä kuivaa niin nopeaa ja se repeilee helposti. Dr. Oetkerin perussokerimassa on tämmöisen kakun kuoruttamisessa itse asiassa vähän näppärämpi. Mutta mä näytän kohta, miten nämä ärsyttävät railot saa peitettyä tai korjattua. Pikkuhiljaa ylhäältä alaspäin edetään ja silotetaan näitä kulmia ja leikataan sit ylimääräinen massa pois veitsen tai sokerimassa hyrrän avulla.
Tässä mulla on sitten vedestä ja sokerimassasta tehty tahna ja tällä mä paikkaan nämä railokohdat. Tällä ei ihan täydellinen lopputulos tule, mutta ainakin nuo koloset saa peitettyä ja tästä tulee kohtalaisen sileä ja tasainen ja nätti tästä pinnasta. Tuota kakun pintaa voi maalata sitten vielä elintarvikeväreillä, jos se jää ruman näköiseksi. Tässä näkyy nämä paikkauskohdat. On tämä huomattavasti parempi kuin aiemmin, mutta eihän se ihan täydellinen ole. Joten mä maalasinkin tämän kakun pintaa vielä Airbrush-kynäruiskulla. Tuonne laitetaan elintarvikeväriä ja suihkutetaan tähän pintaan, niin saadaan pikkasen siistimän näköinen. Ja nuo mastot ja muut mä muovasin sitten tuosta kaulintamassasta ja tässä on lopputulos. On se ihan symppis. Et näin tämmöinen ohjevideo, toivottavasti tykkäsit. Kiitos kun tulit käymään täällä minun YouTube-kanavalla. Tuotan pian uudestaankin. Moi!